Ensi vuosi alkaa kohtalaisilla työllistämisaikeilla. Suomalaiset työnantajat raportoivat kohtalaisia työllistämisaikeita tammimaaliskuulle. Manpower Groupin työmarkkinabarometrin mukaan työnantajista 10% ennustaa henkilökunnan määrän kasvavan, 6% puolestaan arvioi henkilöstömäärän vähenevän ja 79% arvioi henkilöstömäärän pysyvän ennallaan. Ensimmäisen vuosineljänneksen kausitasoitettu työllistämisaikeiden indikaattori on 7%. Pohjoismaisessa vertailussa Suomi pärjää hyvin, Norjassa indikaattori on 7% ja Ruotsissa 5%. Työllisyysnäkymät ovat pysyneet samana edelliseen neljännekseen verrattuna, mutta ovat hieman paremmat kuin vuoden 2017 ensimmäisellä neljänneksellä. Työvoimatarpeiden uskotaan kasvavan 3 alueella 4 ja 8 toimialalla 10. Työllisyysnäkymät ovat pysyneet muuttumattomina edelliseen neljännekseen verrattuna, mutta ovat 3% paremmat kuin vuoden 2017 ensimmäisellä neljänneksellä. Positiivisimmat työnantajat löytyvät rahoitus-, vakuutus- ja kiinteistöaloilta sekä liike-elämän palveluista. Heikoimmat näkymät puolestaan ovat rakennus- ja kaivosaloilla. Viime kvartaalilla raportoidut positiiviset näkymät saavat jatkoa. Jo pidempään jatkuneet hyvät uutiset talouden kasvusta niin ennusteiden kuin reaalitaloudenkin valossa antavat lisäpontta henkilöstömäärän kasvattamiselle. Tutkimuksemme mukaan työnantajat lähtevät luottavaisina ensimmäiselle vuosineljännekselle, sanoo Manpower Groupin Suomen toimitusjohtaja Matti Karjola. Etelä- ja Itä-Suomessa vahvimmat näkymät työmarkkinoiden odotetaan kehittyvän positiiviseen suuntaan 3 alueella 4. Etenkin Etelä-Suomen ja Itä-Suomen työnantajat raportoivat hyvistä näkymistä Etelä-Suomen indikaattorin ollessa 14% ja Itä-Suomen 12%. Myös Pohjois-Suomessa odotetaan työllistämisaikeiden kasvua, tosin hyvin varovaista sellaista indikaattorin ollessa 1%. Länsi-Suomessa puolestaan näkymät ovat pessimistiset indikaattorin ollessa 3%. Hyvästä yleisvireestä huolimatta 3 alueella 4 työllistymisnäkymät ovat heikommat kuin edellisellä neljänneksellä. Länsi-Suomessa näkymät laskivat eniten huomattavat 11%. Itä-Suomessa laskua on 5% ja Pohjois-Suomessa 3%. Etelä-Suomen näkymät sen sijaan paranivat 7%. Lähes kaikki alat lisäävät henkilöstöä, työnantajat 8 toimialalla 10 arvioivat lisäävänsä henkilöstön määrää tulevan vuoden ensimmäisellä neljänneksellä. Rahoitus-, vakuutus- ja kiinteistöalalla sekä liike-elämän palveluissa työmarkkinat ovat vahvimmat indikaattori 18%. Kiihtyviä rekrytointitarpeita ennustetaan myös julkishallinnon, koulutuksen ja sosiaali- ja terveyspalveluiden alalle indikaattori 12%. Sen sijaan rakennus- sekä kaivos- ja louhinta-aloilla näkymät ovat heikommat indikaattorit 9% ja 6%. Vuositasolla tarkasteltuna työllistämisaikeet parantuivat 6 toimialalla 10. Huomattavinta kasvu on ollut julkishallinnon, koulutuksen ja sosiaali- ja terveyspalveluiden alalla sekä hotelli- ja ravintola-alalla, joissa kummassakin on raportoitu 10% kasvu työllistämistarpeissa. Rakennusalalla kehitys on ollut mollivoittoinen ja laskua viime vuoteen kertynyt huomattavat 21%. Matti Karjolan mukaan osaavan henkilöstön puute alkaa olla suurempi kasvun rajoite kuin mikään muu yksittäinen tekijä. Tarvittavaa osaamista ei valmiina tule mistään riittävää määrää. Yritysten ja yhteiskunnan onkin jatkuvasti etsittävä keinoja, jotka lieventävät työmarkkinoiden polarisaatiota, jossa yhtäältä vanhentuvasta osaamisesta on ylitarjontaa ja työnantajien haluamasta osaamisesta alitarjontaa, Karjola summaa barometrin tuloksia. Työmarkkinabarometrin haastateltiin Suomessa kaikkiaan 627 työnantajaa. We'll be right back.